No niin, terve. Me lähdettiin tuossa Tuovetin kanssa mehtään. Ja nyt on uutta vähän niinku, en usko, että Tuovettikka on näissä hommissa ollut, enkä minäkään kyllä ikinä. Niin katsotaanhan mitenkä tässä käy. Mulla on teillä Hiroshima ja Husky valmiina oottamassa käskytystä. Ja potilashan, jos niin voipi sanoa, löytyy tästä. Eli kohdataanpa tämä visakoivu ja viiän se tuonne sahalle. Kokeillaan ottaa sitä purut välistä ja katsotaan löytyykö siltä semmoista kuviota. Mikä nyt visassa on se. Mikä se nyt oli nimeltä? Semmoista kukkakuvia. Vai onko tämä ihan rauduskoivua koko palsta? Tässä on joku hehtaariluokkoa tätä. Tämä on viljeltyä vissoa, että osa on ihan rauduskoivua ja sitten osa on visottunut minkä on. Ja ikinähän tätä ei ole hoidettu. Siitä ikävä homma. Että varmaan on oksavissoa. Suuri osa. Ja tänä päivänä oksavisalla ei ole juurikaan kysyntää. Mutta kun mulla on tuo tukkivanne saha, niin tuppeen kun sahataan, niin siitä voisi joku jotakin sitten maksuakin. Ja sen voipi varastoida tuonne, kun ei satteeseen voi jätä laittaa lavalle ja rimat väliin, niin se säilyy kyllä siellä. Visa ei ole kuulemma hirmu hanakkais-halakeelle. Katsotaan, suotaisiko siitä semmoista 18 ja 32 millistä tuppeen sahattua, lankkua sahattua. Pistetään saha soimaan ja jännitetään, minkälainen kuvio sieltä löytyy tuolta kannosta. Ja Husky lupas lähteä kaveriksi tuohon kuotohommaan ja Hiroshimaa tulla sitten karsin. Joo, ehkä otetaan tuo iso oksa tuosta ensin pois, että se ei kuotuessa sitten rapsahat ton särkkyy. Kokeillaan.
Perskatti se meinoo tehdä sitä sammoa tuossa, kun silloin 20 asteen pakkasen. Pitäisiköhän minun tämäkin vie sinne siedettäväksi samalla, jos minä tuon Hiroshiman käytän sille siedettävän. No, kokeillaanhan suhat tämä yksi, jos nurin, niin otetaan sitten Hiroshima käyttöön. Joo. Karsittahan ja katsotaan sitten kantoa ja tyvää, että minkälainen kuvio siinä on. Saattaahan se olla, että tuo on mennyt polttopuusavotaksi tämä koko homma. Kyllä mukavan kevyt. Olen ehkä sanonut jo joku kerran, mutta pitää kyllä vielä kehua. On tällä mukava karsia aina. No niin, nytpä se olisi puupötkällään. Ei ole tässä tyveessä ainakaan hirveästi sitä kukkakuvia. Pikkusen näkyy tuolla. Ja sitten onko tämä nyt sitä sydänvikkoa, tämä tumma alue tuossa. Se on siinä, kun niitä ei hoideta, ei ikinä leikata niitä oksia, niin siitä helposti sitten puu ottaa tätä sydänvikkoa tänne. Jos tämä on sitä. Minä en ole näiden visakoupujen kanssa pelannut. Jos sillä joku tietää, niin kertokaa. Mutta niin kuin siinä yhdessä kätkäläinen se sanoi siinä, että minä kun luulin, että se tuli ette nyt Mersu-osto vai mitenkä se sanoi, mutta ei taida vielä tulla Mersu-ostoa näillä visoilla eteen. Kyllähän se joku Väyrynen olisi ihan kiva, mutta ei sitä uudempaa kyllä paljon uskottaisi. Joskus mulla oli tuo V124, 3 litrainen bensa suorakutoinen. Se oli vielä joku Sportline malli, siinä se oli 4-paikkainen ja se oli kyllä hyvä auto. Se kun minä kävin ostamassa, niin Joensuustahan minä se ostin. Se just Mualaamun kuivaamosta peruutettiin pihalle. Niin ai että se oli nätti. Joo. Tsekki tuli joku mielenhäiriö ja myytyä eteenpäin. Kyllähän se kuostuneen lattoon ajanut. Ois kommea peli tänä päivänä. Tää on viimeisiä kunnon mersuja. Joo, mutta ei mitään.
Käy vähän Taavetille vinkkoomassa, että aijaa nämä pöllit sahalle. Niin. Sitten nähdään mitä siltä sisältä löytyy. Palataanpa siellä. No niin, otetaan nippu kyytiin ja sahalle maaras. Siinä omat haasteensa nyt tullut, kun on tuo niin lyhyttä tämä visa. Ja mitenkä tämä suohan nyt hyvin kiinni, tukevasti kiinni siihen pöytään. Katsotaan, siellähän se selee. No sehän levisi hyvin. No, kyllä se siellä mukana tullut. Tottahan se tämä Taavetti ei ruppes nyt samanlaisia akrobaattisia kykyjä esittämään kuin viime videolla, niin ei suoha paskahalaa vasta sitten. Tuohonhan se jää tuo yksi oksa pystyyn. No, käydään se sitten myöhemmin ja tuo on tietysti hälliä ohutta varmaan. Mutta noissa oksissa oli semmoista parempaa visakuviota ja sittenhän sen näkee, kun sitä sahoo vähän tuosta tyvestä poikkeen, että mitä sitä paljastuu. Ja mitenkä levinnyt se on tuo sydänvika tuossa puussa. Tai eiköhän siitä jotakin liiteriseineen suoha siitäkin tehty, jos ei muuta. Oishan se korrea liiteri, jos visakoivusta ois seinä. Kyllä teillä jonkun verran on tätä vissoita, on semmosia tosi visottuneitakin koivuja tuolla ja ohkaisempia. Tämä oli aika paksusta päästä tämä, niin se helposti tullaan tähän paksuun koivuun tietysti sydänvikko. Niinhän se tullaan äkkiä normaalin kirauduksesta. Tämä näytti nyt siellä ennustuksen mukaan, niin nyt ruppee pakastamaan ensi viikolla. Olisi hyvä hetki tämä testi suorittaa, kun olisi tämmönen ihan suotuisa keli tonne sahaan. Siinä eilen kun sahasin, tein sitä spesiaalijaksoa ja luettelin niitä kanavia, kellä on tukkivanne sahasta, niin ehdottomasti katsokaa semmonen kanava vielä eilen unohtu mainita kuin Heikki Makee. Heikki tekee semmoista sahakatosta nyt. Minä oon seurannut sitä valun tekoa itekin kovasti, että tekis mieli se konehalli joskus tehdä, niin siinä oli aika hyvin se valun teko kuvattu. Monta jaksoa sitten. Ehdottomasti suosittelen sitä kanavaa. Otetaan nuo pinnat otkoon nyt lähtissä mukaan ja saatan niistä polttopuita. Ei jää tuohon lumeen alle. Helposti tämä ympäristö menee aika villiksi, kun tää on pintoja ja sahanpurua ja vaikka minkälaista kepakkoa siellä tiellä. Kyllä oli ainakin loppukesästä niitä pintoja tässä heinikossa ja vaikka missä. Tässä melkein joku peräkärri oma olla tähän, semmonen traktorin peräkärri, jonka heittelis aina suoraan kaikki pinnat. Niin ne on hyvä siitä sitten polttopuuksi aikaa. Ei oo ihan tukkipäitä suunniteltu tuolle lyhyemmälle visakoululle, niin se vähän pötkähti tuolle hassusti tuonne, mutta sieltähän se noussut. Otetaan tämä tähän otille ja pistetään jo koura kiinni, niin me suoraan heitellä kuule suoraan ne pinnat. Sitten vaan lähtissä, niin pistetään koura kiinni ja lähdetään.
Nyt minä luulen, että me tehdään semmonen temppu, että vaihdetaan tähän uusi terä. Arvopuuta, niin katsotaan, jos sillä uudella terällä tulisi hyvää pintoa siihen. Eikä lähtisi aaltoilemaan niin helposti. Kokeillaan. Tähän oikein passeli tämmönen moottoripyörän suojapäite tähän kelekan suojaksi. Joo, kylläpä sitä lajinsa kerättyy tätä purua tänne koteloonkin. Nyt löysit, että nämä pyörit suohan tämä terä pois. Joo, eli tiellä on tämmönen pultti, joka painaa teräpyörän akselia, niin tästä vähän löysättää. Tätä on vaikka 2 kierrosta. Näin. Otetaan toiselta puolelta saman verran. No. Ja nyt se puttoo sitä poikki, kun otetaan. Ei tämä mitään, mutta ootahan kun aukastaa se uusi terä. Siinä se saattaa tuossa tulla tilanteet. Joo, jäpäs vien tämän vanhan terän nyt tuonne kellariin ja käy uuden tilaan. No niin, tässäpä meillä olisi uusi terä pyöritelty tämmöiselle nätille kiepille. Tuo entinen terä oli piimetalliterä ja tämä on ihan tämmönen kärkikarkastu. Tämä on pikkusen edullisempi ja en ole hirveästi tällä saanut, mutta kokeillaanpas tällä kärkikarkastu. Itteet se lukko. Ripper. Ei kerro mitään tuo, mutta tuosta paikalliselta yrittäjältä tämä on ostettu. Se vissi ostaa metritavaran tätä ja hitsoo sitten haluttuun mittaan. Kokeillaanpas. Tämä on varmaan nyt tämän harrastuksen vuorollisin osa. Suoha tämä kieppi aukeamaan silleen, että ei tule ruumiita tai muita henkilövahinkoja. Melkein pitäisi se metsurikypärä ja se suojavisiiri käydä nyt ehtimässä, mutta katsotaan miten tässä käy. Olisi melkein helpompi kuin heittää kun tuon hankkeen. Se ei olisi kyllä yhtään huono idea. Mitä se lähtee kuule sitä. Oi. Tätä pitäisi varmaan vähän harjoitella. Että tämä on ihan varma, että tämä ei ole se oikea tapa.
Laittapas tuo tuonne jalan alle ja nyt sitten porosta. Selvittiinkö elossa? Näin yksinkertaista se on. Tämä oli opetusvideo tähän tukkivanne sahanterän aukaisuun. Näin se käy. Se on helppoa kun se osaa. Joo, lähdetään laittamaan paikalle. Tuliko tämä nyt oikein pää? Onneksi on. Noniin. Joo, pitääpäs käydä yksi avaa, jolla suohan näitä rullia vähän siirrettyä taakse. Niin katsotaan sitten, että kiristetään, että miten se lähtee, se juoksaa. Katoppas. Sehän tippui se avain tuonne autojen väliin. Ja se on tosi tuuma koko, että eihän mulla oo kun tuo yksi avva. Siellähän se näkyy, mutta ei sitä siltä suo. Tämä se aina pikkusen tympii näissä hommissa, kun tullut semmoista ihan turhoa sietämistä. Kyllähän sitä pitää, kun tämmönen rähmän näppi on, niin tiputella kaikki avaimet kaiken maailman pieniin rakossa. Ei mitään, pisti tähän Otto seis ja kaivellaan avva. Bingo! Joo, eli otetaan tästä nämä rullat nyt löysille. Se ei ainakaan jää noihin kantamaan sitten. Näin. Sitten kiristetään se 2 kierrosta, mikä äsken löytettiin ja katsotaan lähteekö se menemään sinne päikkäseterään. Näin. Sitten tietysti tämä kiristetään. Ja tämän prika on vetänyt tälle tasalle. Se on noin 4,5 kierrosta. Yhdellä käydään vähän hankala. No. Sitten katsotaan minnekä se tuo hammas lähtee kulkemaan. Ja sen mukaan kiristellään noita ruufoja. Sehän näyttää aika hyvältä. Sen pitäisi tämän pyörän keskikohan kulkea tässä terän keskellä suurin piirtein. Ja toinen näyttää tältä. Joo. Kertokaa ammattilaiset, onko tuo sopiva vai pitäisikö olla sisempänä tai ulompana. Sitten siedetään nämä ohjaarullat, että se ottaa, tai että se ei ihan ota kiinni. Siihen jäisi noin milli. Tässähän on tämmönen huulos, niin jätetään noin millirakoa sitä huuloksesta tuohon terään. Aika hyvä olisi olla siinä. Pikkasen voi jo vielä kiristää. No niin, katsotaanhan sitten kun tukki on pöydällä kiinni, niin
mitenkä siinä käypi, niin ei tule tuossa semmoista älyttömän pitkää videota. Mulla oli nimittäin ihan älyttömiä ongelmia saada se 500 spesiaalitilaajajakso tehtyä, kun minä tuolla puhelimella editoin ja sitä materiaalia oli 70 gigatavua ja puhelimessa oli muistia vapaana 20 gigatavua. Niin voi pojat, että siinä sai muuten kikkailla. Minun pitää jotakin ratkaisua keksiä siihen editointihommaan, että se nopeutus. Se on nimittäin aika hidasta tällä hetkellä. Mutta joo, palataanpa kohta astialle. Nytpä se tuli ensimmäinen pähkinä purtavaksi. Tässä on tämmönen julmettu oksa. Niin kannattaako tämä tukki laittaa tälle, että se oksa on tuonne ylöspäin, vai tälleen kylelle? Että se oksa on tuonne sivulle päin. Minä teen laittaa sen tälle ylöspäin. Muutenhan se joka lankkuun tullut semmonen juno. Tässä on muuten hyvä vinkki vitonen, jos on Norwoodin saha. Mä en tiedä, kävisikö tämä muihinkin sahoihin. Nämä tukkivastesarjat, nämä on aika arvokkaita tämmöiset. Että jos haluaa helpolla ja halvalla päästä, niin taittaa suunnilleen 5 € puuilossa maksaa tämä. Puuilossa 5 € maksaa tämä peräkärrin nokkapyörän tämä kiristin hässäkkä. Onko se viralliselta nimeltään se? Niin tämä kävi tähän melkein suoraan. Ei tarvitse kuin pikkusen mutta reikiä viilata, ehkä milli tonne sivuun. Ja siihen tämmönen 50 akseli pystyy. Pystyy lyhyviä tukkia sahaamaan hyvin. Joo, mutta tämähän kannattaa ehdottomasti siirryttää, mutta 1 pykälä tuonne päin tuli vaan mieleen, koska tämä puristaa tästä näitten keskelle suotava se puristus, mikä on tämä tukkivasen tie. Joo, siinäpä se tukki nyt pötkyttäisi. Vähän jännättää mitä sieltä löytyy. Sehän se leivii hyvin äkkiä. No niin, nyt jännitetään hyppääkö terä paikaltaan. Tämä on aina kun uuden terän laitto, niin tämä ensikäynnistys aina on vähän semmonen jännitys. Nyt läks. Näin. Se ei tuolta uudemmasta päästä otakka vielä mitään. Jännitettäpä yhdessä mitä teiltä löytyy, kun siirretään tämä pinta tästä poikki. Sahan puruahan sitä löytyy. Ja sydänvikkoo hirveästi. Vaan mitä lahoa? No, sitä sammoo katse. Harjattaanpas vähän tuota puruja poikki. Joo, sieltä löytyy semmoista. Ei ole vielä hirmu voimakasta tämä. Ja tämä on tosissaan tämä tumma tässä, niin en tiedä pillaako se kokonaan tämä puu. Tai eihän sitä tuolla alapuolella pitäisi olla. Katsotaan, otetaan sitten nyt semmonen 32. Otetaan sitten nyt semmonen 32 milliä paksu siivu poikki. Nyt olisi kyllä erinomainen apu se digitaalimitta. Kun tässä taulukostahan ei löydy semmosia. Se ei ota varmaan kun mittanauhalla mitata. Kokeile. Nytpä se olisi aika likki. Siitä me lähdetään.
Joo, kyllähän se selvä visakoivu on. Tämä nyt jännättää, kun sahataan tämä, että miten löytyy tämän tumman teiltä alapuolelta. Tähän astihan sitä on varmasti tätä sydänvikkoa tässä puussa. Käännetäänpäs tämä nyt toisinpäin. Se jonkun verran hötkyy tuossa pöydällä. Niin saataisiko tätä vähän tukevammin tuohon paikalle? Nyt kun saattiin tuonne loppuun asti tämä tasaiseksi. Joo, piti käydä tuossa syömässä ja kahvit juomassa välillä. Otin samalla mukaan tämä digitaalinäytö. Tässä tämä olisi ihan ehdoton, kun on semmosia erikoisia 33 millistä. Pitäisi sahata ja se on tuolla omalla taulukolla tosi vaikeaa. Mutta piiriskattimena laittanut tähän patterit, niin eipä tämä toimikaan. Se silloin alakutolavasta jäi tänne pakkasille. Niin en tiedä, onko se siinä särkynyt. Pitää tutkiskella, mutta pitää nyt kokeilla säveltää tämä yksi tukki. Ottaa vaikka mittalaastut ja aion niiden mukaan. Tehdään tähän nyt merkit, mistä sahatta ja mitaattaa jokainen. Siitä tuli se noin 33 milliä. Tälleen tämä on kyllä aika hihasta. En tässä muuten, mutta haastaminta tässä nyt jos lähtee ylhäältä päin menemään, niin saat tämä alin viimeinen lankku sattumaan siihen 33. Se kun olisi tuo digitaalinäyttö, niin se olisi kyllä helppo, kun sitä pystyy nollailemaan ja helposti ottamaan tuon terän paksua huomioon. Sehän tässä nyt on vähän. Tältä kantilta se paljastui jo ihan tämmönen terve visa. Ei ole tätä lahoa tällä puolella. Niin katsotaan minkälaista lankkua siitä ruppee syntymään. Nytpä sitä ruppee, josta lahoa tulee. Eikä tämä hirmu visottunut ole kyllä tämä tyvi. Se ei tuo siemenvisa vissi ihan yhtä voimakkaasti visotu kuin ne geenivisat. Semmonen kuin Hartolan kuningatar olisi kulma. Aika hyvä taimi. Minä veikkaan, että sillä on hintoa sillä yhdellä taimella. Ja kun jänikset ja myyrät syöpin, niin se itkettää sen jälkeen. Joo. Kyllä ne aika lähelle on siinä millin sisään. Näitä on ykkös- ja kakkosluokan laatua, mutta eiköhän tämä sitten sitä kuuluisa Ö-laatu. Suottaapi olla.
Mutta lyhyään sinne liiterin seinään. Kyllähän nämä männyy sillä männyn seassa. Kyllähän tästä kommeta pöytää tulisi. Vaikka tässä on tämmöistä tummempaa. Varmaan omaan käyttöön ainakin välttäisi ihan hyvin. Tää on kyllä tosi paljon ottanut tätä tummaa tänne keskelle. Se on kun tuossa näkyy aika hyvin, kato. Siinä on joskus oksavaurio tullut tähän. Ja se on siitä ottanut ton. En tiedä tulluuko sitä tuolta tyvestä vai johtuuko nämä sitten kaikki näistä oksista. Sen takia näitä pitäisi varmaan ruveta leikkelemään jo melko hyvissä ajoin. Tuossakin katon näkyy tommonen pikkunen oksan töpö, niin siellä on heti tuo. Se on semmoista. Se pitää sanoa, että aika hyvin mennä, että on kärkikarkastukin tähän visakoihin. Sitä minä pelkäsin, että se ruppee niin tekemään paljon sitä aaltoilua, mutta eipä tässä taida juuri sitä ole. Jos sopi mainostaa niin semmonen firma kuin Ilari Tools tuossa Tuusniemellä. Sieltä on hankittu tämä terä. Se hitsailoo näitä, ostaa metritavarana ja hitsailoo sitä sen mittaista kun tarvii. Ja kyllä se paljon taittaa tehdä muutakin. Oikein tiedäkään mitä kaikki se tekee. Nyt jännitettä, ettei osu mihinkään tällä viimeisellä vetäisyllä. Mihinkään tukivasteeseen tai muuhun. Minä en tähänkin on niitä kateruuvia sille sen laittanut. Minä laittanut tommosella leuvalla tämän kiinni. Katsotaan kun minä olen osunut tämän viimeisen sahattuun. Näin. Semmonenhan siitä tuli. Jos siellä joku puuseppä kahtoo, niin anna vinkkiä, että miten näistä, voipiko näistä tehdä mitään vai pistetäänkö me nämä sinne liiterin seinään sekkaan. Kyllä sitä mökille joku nättipöytä tulisi. Vetäisi jonkun kirkkaa veneen lakaan vaikka tähän päälle sitten, kun nämä on kuivunut. Hios vielä tietysti. Joo. Eiköhän niille jotakin käyttöön löydy. Ja hyvin kun varastoipi, niin miksikäpä nämä mennä. Niin, tämmönen kiinnityssysteemi on tässä nyt. Tällä puristetta. Se voi aika läheltä mennä tuo viimeinen purasut. Näin. Ja tuonne matalalle nämä tukkivasteet sieltä. Tuolta laittoi yhdellä kateruuvilla kiinni tuolta reunasta, kun se tuli ihan tuohon kuoren väliin. Se pikkusen sitä siellä piteli vielä.
Mutta semmoset siitä nyt tuli sitä yhdestä tyvitukista. Näin toi tänne noita muita saatakaan. Tämä oli vähän tämmönen kokeiluvuo, että jos ei tarvi huomenna aamulla töihin mennäkään. Mutta kyllä se nyt pahasti näyttää siltä, että se on laitettava herätyskello aamulla soi. Ei mitään. Tämmöstä. Tossahan siinä kun sitä hehtaaria on sitä, niin sillä seassa olla sitten jokunen tervekippu. Jatketaan jollain muulla videolla sahuuta. Pitää nyt lähteä vähän huilailemaan, niin kerkki pikkusen hengähtää ennen huomista ennen kuin arki alkoi. Oli se viime yö vähän semmoista levotonta unta ja se editointi, niin voi hyvää ihme sitä. En tiedä mitä tästä tulee. Mutta kiitos jos katoit ja pistäkäähän vinkkiä, sopisaako mun asiantuntijat, mitä tälle tee. Ja tilatkaa kanava. Päästään sinne 1000 äkkiä, niin keksittää jotakin jännää. Arvottaa vaikka nämä visakovun lankut, jos ei muuta. Joo, no ei kun näkee.
Vieläkö työ ootta tiellä? No, menkäähän jo kotiin. Näkee